passilua. Luxera ta, kuule kutsu veteen rantojen taa. Nyt aika tullut on tämä kirous. No niin, se on Juntu Vlogs täällä taas ja tervetuloa uuteen videon pari. Nyt mä haluun testata, että tunnistanko mä kansainvälisiin supertubettajiin. Mä meinasin tehdä ilman videolla, mutta mä halusin nyt testata, että testan niin testissä supertubettajat tunnistanko. Eiköhän aloiteta visan nytten. Ketä toi on? Mä en oo yhtään tappanu. Varmaan toi. Tollanen äänen. Toi. Toi on näitä jo japanilaisen. Varmaan toi. Mä en yhtään tiiä. Tollanen äänen. Tollanen äänen. Joo. Tänään me kysellään täällä Helsingin keskustassa. Täällä ei ole mitään. Et meniks oikein. Katso oikeita vastauksia ja miten muut ihmiset vastaavat tähän kyselyyn. Okei, katsotaan. Tänään me kysellään täällä Helsingin keskustassa nuorisolta, tunnistaako ne tosi tunnettuja. Ehkä mä katson sille, että ilman webcami tai videota, tätä videota, mä haluan tietää, että onnistuinko mä, niin katoton ilman videota, niin mä kuvan erikseen sitten klipin, sitten kerron, menikö oikein tai ei. Ja tähän seuraavassa klipissä on videon jälkeen. Ja on videon jälkeen se on. Heippa vähäksi aikaa. Voi olla, että mä luulen, että mun meni päin perselle, koska mä en tunnistanut ketään noissa kansalaisvälisestä tubettajista. Mä halusin testata, tunnistanko mä suomalaiset tubettajat, niin mitä on nuorisolta kysynyt, niin jos mä löydän, niin mun omasta mielestä se meni päin väärin se, mä en tunnistanut oikein. Ja niin. Se on. Nyt jätkää, elätkää kommentoja, se on moikka.